Lähettiläs Petri Salo, olette kiertäneet nyt Kaukasiaa presidentinvaalin ennakkoäänestyksen merkeissä. Miten kierroksenne on sujunut? Käytännössä oikein hyvin, ja valitettavasti käytännössä meillä ei ollut mahdollisuus järjestää exit-polleja näitä ennakkotietoselvityksiä, eli ei ole harmainta aavistus siitä, että miten äänet tuo 8 ehdokkaan välillä olet jakautuneet, mutta toistaiseksi käytännössä kaikki on sujunut hyvin, ja äänet saadaan turvallisesti Helsinkiin ja muihin keskusvaalilautakuntiin ympäri Suomea laskentaa varten 22. päivä. Miten vilkasta on ollut ennakkoäänestys täällä Kaukasiassa? No, kovin paljon suomalaisia täällä ei asu, mutta sanotaan, kun ottaen huomioon nämä suomalaisten lukumäärät kussakin maassa, niin äänestysprosentti tulisi olemaan varmaan maan korkeimpia, Suomen siis korkeimpia. Että kyllä niin kutakuinkin kaikki, jotka vaan paikalla ovat olleet, ne ovat käyneet äänestyksessä. Kuinka paljon yhteensä on ollut äänestäjä näissä kolmessa kaupungissa, Jerevanissa, Tbilisissä ja Bakussa? Hetkinen, mitenkäs sitä nyt tulee yhteensä siitä? Tuleeko toinen kierros vielä täällä käytäväksi? Mikäli toinen kierros tulee, niin se on sitten meidän velvollisuutemme tavallaan, kun olemme tähän lupautuneet, niin on sitten järjestää myös mahdollisuus äänestää suomalaisille näissä kolmessa maassa myös toisella kerroksella. Toivotaan tuota viimeisen päälle. Kiitos. Hei, Vaalilipun äänestyksen. Tuolla on vaalikoppi. Joo. Siellä on kynää ja siellä on myös tuo lista luettelo presidentti. Miksi te olisi? Viikolla ei tällä viikolla olisi varmaan ollut kauheasti täällä henkilöisiä kumppaneita. Mulla on hyvin aikaa. Mulla ei ole täältä mukana sitä lappua. Pitääkö mun täältä? Se on helpompi. Ei tarvi olla. Mutta se on aika. Passimään. Joo. Voi laittaa takin tuohon alueen. Tähän tehtiin, ettei nyt toista kertaa tule. Kyllä menee kerralla. Meillä on tuossa vasemmalla, odota vähän, meillä on äänestyskuppi ja siellä on kynää ja siellä on tuo sama luettelo presidentin ehdokkaista, mikä on tuossa, että sä voit sieltä katsoa ja sitten laitat tähän numeron ja sitten tuot sen suljettuna ja sitten mä leimaan sen ja sitten hoidetaan lähtöön. Siis tällä tavalla näin suljetaan. Joita mä näen. Niin. Vaatetaanko sä joku vielä eri? Ei näin saa tuoda. Ja sama sitten kuin Suomessakin, okei. Joo, otas mä katson vähän viimeisen. Okay. Siellä on se sama lista seinällä. Kaikessa rauhassa. Siinä vasemmalla on se posti. Niin mä voin tehdä sen. Mä tein just sen tein. Ne lähti pois. Seuraava TV-ryhmä. Tehdään kuulostaa, että hei, täällä tulee viisi. Ja viidestä eri kanavalla näytetään, kuinka suurlähettiläs äänestää. Joka kertaa pikkusen eri tavalla. Jos ei ne katsoja välttämättä sitä tiedä, niin nämä viisi TV-yhtiötä tietää, että hetkinen, että ei siellä ollut muita kuin me. Ja se on käynyt 5 kertaa jo äänestämässä, että mitä se puhuu meidän vaaleista. Mitäs meidän vaaleja haukkuu? Antti Hartikainen, olet käynyt ennakkoäänestämästä. Miltä Suomen presidentin vaalit näyttävät täältä Armeniasta käsin? Oikein jännittävältä. Oliko jo ehdokas selvä? Oikein selvä jo. Heti näiden vaalien alussa oli selvä. Täällä Armeniassa pidetään eduskuntavaalit 3 viikon. Täällä Armeniassa pidetään eduskuntavaalit
maaliskuusta. Miltä ne näyttävät suomalaisen asiantuntijan silmin vaalivalmistelut täällä? No, ne alkaa vasta pikkuhiljaa käynnistyä, mutta valtionhallinto on hieman sekaisin sen takia jo, koska täällä on useat ministerit ja virkamiehet on vaihtaneet tehtäviä vaalieihin valmistautuakseen. Uskotko, että Armeniassa pidetään rehelliset ja avoimet vaalit? No, toivotaan ainakin, että ne on paremmat kuin aikaisemmat vaalit.